aika hyvä sana, se yksinyrittäjä, että sä oot täällä yksin, sun pitää viihtyä itses kanssa. Ei oikeastaan täällä viihdy täällä työhuoneessa yksin, jos et sä nauti siitä. Mä oon Esko Heikkinen täältä Kalajoelta ja puukkoja valmistanut 40 vuotta. Ja mulla on ollut eri nimikkeillä toiminimiä. Vuonna 81 tai miten mä perustin sen. Ja nyt on ollut viimeiset 3-4 vuotta niin semmoinen kuin Design Esko Heikkinen. Että pyrin niinkö tekemään kaikkia kaivurustöitä ja sillä, että hakenut vähän sille semmoista erikoisuutta. Kyllä niinkö kansainvälisille markkinoille on niinkö yritetty päästä tällä, että tää nimikin, mikä on Knife Dreams mulla, niin se on puukko-unelmia, että mä oon pyrkinyt toteuttaa omia unelmia niinkö näillä töillä, niin se on mielenkiintoista. Materiaalit on kivestä, luusta, puusta ja harvinaiset materiaalit tietysti, fossiileja ynnä muita. Muun muassa dinosauruksen luita, meteoriitteja, valahampaista, ihan kaikesta mahdollisesta. Erilaisia koiria. Mä oon kaivertanut aika paljon puukonpäihiä, villieläimiä, leopardeja, vesipuhvelia. Mä pystyn kaivertamaan omasta koirasta, kun laittaa kuvan, niin mä pystyn kaivertamaan sen ihan kolmiulotteisesti. Dinosauruspuukko on semmonen, että mä tapasin kerran yhden kaverin ja se oli ollut Jenkeissä tuommoisella fossiilimessuilla ja se oli saanut ostaa dinosauruksen luita ja kivettyneitä dinosauruksen luita. Ja mä sitten siltä kaverilta ostin niitä. Tuli heti mieleen, että tästä mä haluan tehdä puukon. Se on semmonen, että ei ole muilla. Ja siinä se on tuossa vitriinissä. Tää on sitten lennukoira. Se on meidän presidentin ja Jenni Haukion koira. Silloin kun mä kuulin, että ne saa vauvan ja oot rupes ottaa vauvaa, niin tuli mieleen, että tätä asiaa pitää jotenkin muistaa. Ja sitten tuli mieleen, että tää lennu on ollut hirveästi niinku tapetilla. Niin sitten kun mä tykkään kaivertaa erilaisia koiria, niin sitten ajattelin, että mäpä kokeilen kaivertaa lennuja. Sitten kaiversin lennun ja istutin sen puukkoon. Ja sitten laitettiin tietoa, että olisiko presidentti kiinnostunut, jos mä lahjoittaisin heille. Ja näinhän siinä sitten kävi, että se lahjoitettiin heille tämä lennopuukko. Kyllä varmasti tänä päivänä on helpompi yrittäjänä. On sitä niin paljon helpompi, mutta onhan se niin kuin sanotaan yksin yrittäjänä, niin se on erilaista, kun on joku isompi yritys takana ja sulla on työntekijöitä ja tällä, että yksin yrittäjänä, jos et saa hallita kaikkia markkinointia ja kaikkia muitakin, niin on siinä omat vaikeutensa. Ei ole sitä juttukaveria eikä ketään kenen kanssa juttele. Mä juttelen näiden kappaleiden kanssa. Mä kaivertelen ja siinä on se etu, että sä näet välittömästi sen sun työs jäljen, mitä sä teet. Tää on niinku se, mitä mä osaan ja veikkaan, että mulla on vielä paljon annettavaa.